tietää, niin sitten okei, antaa toisin olla rauhassa ja tietää, että se ei kohdistu muuhun. Ja mun mielestä ehkä yksi tärkeimpi juttuja on just se, miksi mä oon tämän kirjan kirjoittanut, että niin kun tulee se oivallus niin kun siitä, että jotkut asiat oikeasti liittyy siihen ADHD-oireisiin, eikä siihen niin kuin minun itseeni, että kumppanina ei pitäisi ottaa niitä asioita henkilökohtaisesti, mutta pitää tietää, mitkä on ADHD-oireita, mitkä ei. Voisiko tästä päätellä ihan lyhyesti, tai lyhyttä vastausta kaipaan, että jos yhtään epäilee, että on ADHD, niin se kannattaisi selvittää, koska sen jälkeen sen kanssa olisi helpompi elää. Totta kai, sekä niin kuin henkilön itsensä kannalta että puolison kannalta ja tietysti koko perheen ja muidenkin läheisten. Että kyllähän nämä vaikuttaa nämä asiat niin kaikki niin kuin ihmisiin, ketkä on tekemisissä niin kuin ihmisen kanssa, kenellä on ADHD. Niin, sanon vaan vielä sen, että se lisää itseymmärrystä ihan hirveän paljon, kun tämän piirtein. No varmasti. Paljon kiitoksia teille molemmille. Erittäin mielenkiintoinen aihe, mutta meidän pitää pyörähtää katkolla, koska sen jälkeen nostetaan kengät pöydälle. Toni saa tänne haastatteluun suomalaisen kenkämuotoilijan, jonka